Tervetuloa Safin haastatteluun ja onneksi olkoon ehdokkuudesta. Mitkä fiilikset, tämmöiset ensifiilikset on tästä ehdokkuudesta? No, tosi mahtavat fiilikset. Joo. Ihanaa, kun kokee tekevänsä semmoista tosi outoa, marginaalista musaa, mikä harvoin päätyy jotenkin valtavirtaan. Niin sitten ihanaa, että nostetaan tämmöisiä erikoisuuksia. Mä sitten mietin, että onkohan aikaisemmin ollut keskiajan musiikkia. Tai onkohan koskaan ollut? Mä en tiedä, mutta mitä selvittää, että onko koskaan ollut? Ei ainakaan etnokategoriassa. Niin, eli ette varmaan osannut siis odottaa tällaista niin kuin ehdokkuutta sitten? Ei, en kyllä itse odottanut yhtään. Ihan tuli kyllä yllätyksenä. Ihan mahtavaa. Vuosi 2003 alkaa olemaan niin kuin lopuillaan, niin miten te kuvailisitte tätä vuotta? Minkälainen se on ollut? No, se on ollut kyllä ihan mahtava. Siis meidän levy on otettu ihan, siis re-levy on otettu ihan upeasti vastaan. Suomessa sekä ulkomailla. Me ollaan saatu tosi paljon itse asiassa, ja me keikkaillaankin myös ulkomailla jonkun verran, että me ollaan saatu mahtavia arvioita ja radiosoittoja siltä levyltä ulkomailla. Ja me ollaan keikkailtu. Meillä on loppuun myyty keikka Belgiasta, iso kirkko täynnä väkeä ja klubikeikat ja kaikki. Et se on ollut tosi outo fiilis, että tämmöisellä niin kuin oudolla suomalaisella musalla niin yhtäkkiä sitten niin avautuu ovia yllättäviin paikkoihin. Että on ollut kyllä ihan mieletön vuosi. Ja tähän on aika tyypillistä tälle etnogenrelle ylipäätänsäkin, että se musa on itse asiassa tunnetumpaa useimmiten Suomen ulkopuolella kuin Suomessa, koska se tavallaan etnomarginaali on niin paljon laajempi kansainvälisesti kuin se, että mitä huomiota se saa esimerkiksi Suomessa radioilta ja TV:ltä, vaikkakin sitten ne artistit on ulkomailla paljon suurempia. Sinällään mielenkiintoinen balanssi. Niin. Kiva olla mukana täällä niin, siinä. Niin, kyllä. Totta. Ja en tiedä, onko sillä merkitys, että meidän musassa me tavallaan käsitellään Suomen tavallaan poliittisiakin aiheita, tavallaan Suomen geopoliittinen asema idän ja lännen risteyksessä, mikä on ollut media. Se on tosi framilla tietysti koko ajan niin mediassa. Niin en tiedä, onko silläkin ollut vaikutusta. Niin, voi olla. Mikä teitä niin kuin inspiroi tässä? Tai mistä te ammennatte inspiraatiota teidän musiikkiin? No, inspiraatio lähtee mulla ainakin niin kuin tarinoista, kertomuksista ja niin kuin vanhoista Suomen alueelta löytyneistä runoista, teksteistä ja sävelmistä. Joo. Et siitä niin kuin lähdetään ja sit halutaan käsitellä sitä uusin tavoin, esimerkiksi elektroniikan kautta. Se uusi tapa tarkoittaa tässä tapauksessa meidän aikamme tapaa, että sitä keskiaikaista musiikkia ei vaan voi tuoda historiallisena reliikkinä tähän aikaan, vaan me oman kokemustaustamme kautta sitten tehdään se musa semmoiseksi, kuinka se ikään kuin sytyttää meidät niin, ja toivottavasti sitten myös ne kuulijat. Niin, kyllä. Mikä on ollut tämän vuoden teidän sykähdettävin tämmöinen musiikin liittyvä hetki? Sykähdyttävin, kyllä. No, olisiko se ollut se Hattulan keikka vai? Joo, ehkä siinä on yksi. Hattulan kirkossa on, siellä on tämä vanha kivikirkko, missä on näitä viimeisiä, missä on kokonaan se 1500-luvun maalaukset jäljellä. Tämä, mistä tämä Rottien pyhimys hittikirja myös kertoo näistä maalauksista, niin siellä esiintyminen, sen upea akustiikka, mutta sitten meidän ohjelmistossa on paljon viittauksia Pyhän Henrikkiin ja kuningas Eerikkiin. Ja sitten nämä kyseiset herrat on maalattuna siellä tavallaan sen alttaritalon yläpuolella, missä me esiinnyttiin. Niin siellä yläpuolella nämä herrat katselivat sieltä, mitkä on maalattu 1500-luvulla sinne. Joo. Niin siinä oli hauska tämmöinen niin kuin eri aikojen ikään kuin overlapping ristikkäin meno. Niin, kuulostaa. Kyllä mun täytyy ehkä sitten vielä sanoa se jotenkin itsellä tämmöinen niin toismaallisuus, toiset maailmat, niin kuin tavallaan tämmöisen aineettoman ja aineellisen maailman eri tasot on semmoinen jotenkin tärkeä asia. Ja sitten just sen yhden meidän Belgian keikan jälkeen semmoinen tyyppi tuli juttelemaan, joka tutkii siis heimoja ja tämmöistä shamanistista laulua. Ja se oli vaan silleen, että tossa oli jotain samaa kuin siinä. Niissä tavallaan shamanistisissa traditioissa, mitä hän on tutkinut, niin mulle tuli siitä semmoinen, että jees, joo, mahtavaa, että toi on jotenkin se merkitsi jotenkin tosi paljon semmoinen.
tietynlaisten toisien tasojen löytäminen tämän meidän fyysisen ulottuvuuden toisella puolella. Jossain syvemmässä virrassa ollaan mukana jollain tavalla. Niin. Kuulostaa mahtavalle. Hei, kiitos haastattelusta ja onnea vielä ehdokkuudesta. Kiitos paljon. Kiitos.